Rallin F-Cupin kauden toisen osakilpailun näyttämänä ovat Hankasalmen ympäristön hienot rallit. Kaikkiaan sarjassa ajetaan 5 osakilpailua. Tässä koostelähetyksessä seuraamme 5 eri kategorian taisteluita, joten tervetuloa mukaan. Takana on siis tältä kaudelta 1 osakilpailu Ilomantsissa ja avauskisan tapaan täällä Hankasalmellakin ajettiin ilman yleisöä. Kuskeja sitä vastoin on mukavasti paikalla, kun lähtöluettelossa on reilut 180 kilpailijaparia. Automäärällisesti F-Cupin pääluokkana voidaan pitää 2-vetoisten autojen nuottiluokkaa. Siellä myös mennään kovinta vauhtia. Vanha rallikonkari Joonas Lindroos on hallitseva mestari ja voitti myös selkeästi kauden avauksen. Kyllähän voitosta lähdetään ajaa, mutta saa nähdä taas. Taas on vähän yöllä tullut lunta ja lupas koko päivälle, että tulee mielenkiintoinen päivä varmaan. Niin, se ei ainakaan, toi sun lähtönumero ei ole välttämättä etu. Ei ole välttämättä, mutta katsotaan. Toivotaan, että ne on nyt yöllä hyvin aurattu ja ei paljon tulisi päivällä. Niin toivotaan, ettei se nyt ainakaan semmoiseen ratkeisi. Sitten aika pienille teille on pääosin viety, että varmaan tasaisempi kisa tulee kuin ennen. Että luulen, että pikkuluokka-autotkin on nyt kapinossa mukaan. Ville Hanhisuonto oli Ilomantsissa hyvä kakkonen, mutta toki nyt on revanssin paikka. Hyvällä viiliksellä lunta on tullut paljon ja toivotaan, että pitoa riittää, mutta hyvältä näyttää ja tuntuu. Niin, sulla jäi ehkä vähän hampaankoloa tuolta kauden avauksesta. No joo, se oli semmonen perusvarma suoritus. Yritetään nyt lähteä kirittää Joonasta. Me palaamme tämän luokan tapahtumiin ohjelman lopuksi ja aloitetaan sitten automäärällisesti pienimmästä kategoriasta eli nelivetoisesta. F-Cuphan on alun perin perustettu 2-vetoisia ja kansainvälisistä luokituksistaan vanhenneita autoja varten. Sittemmin sarjaan on voinut osallistua myös 4-vetoisilla autoilla, mutta aika vähänlaisesti niitä on viivalla. Puhutaan alle 10 kustista. Kilpailu on jälleen nopeatempoinen, 5 erikoiskoetta ja 1 vähän pidempi huoltopaussi lounasaikaan. Sokerina pohjalla tietysti kisan pisin pätkä, Jyväskylän MM-rallista tuttu, ja legendaarinen myhimpää, jolla mittaa reilut 26 kilometriä. Sarjaan ilmoittautuneita kuskeja on vain 5. Sarjanjohtajana matkaa lähtee Subarua kuskaava Jaakko Lavio, joka keräsi Ilomantsista täyden pistesaaliin. Lavio paiskookin ykköselle pohja-ajan, mutta joutuu seuraavalla hiukan taipumaan, vaikka yrityksen puutteesta ei Jaakkoa voi syyttää. Oi! Rauha! Kolmen pätkän jälkeen Lavio on kuitenkin johdossa reilun 4 sekunnin marginaalilla. Pari pätkää tuossa alussa niin kyllä meni aika harjoitellessa, että löytyy jonkinlainen tyyli ajaa tuossa sporissa. Että on aika huikea toi ura noiden 2-vetosten jälkeen, kun siihen lähtee nelikolle. Mutta kyllä me sitten kolmosella vaan kokeiltiin vähän silleen, mennään vaan ihan roheasti ja katsotaan, että pysyykö tiellä. Ja se näyttää nyt silleen toimiva, jos pysyy tiellä sillä vauhdilla. Sarjan ulkopuolisena kuskina ajava pitkän linjan rallikettu Arto Juolahti on hyvässä vauhdissa ja hiillostaa Laviota alkumatkasta. Kolmospaikalla aloittelee Timo Partanen, jolla pistetili on vielä avaamatta. Jari Puntanen on nelosena ja Jarmo Honkanen 5. Kisan loppuosalla Lavio ajaa molemmille pätkille pohjat, ja kun viimeisellä Arto Juolahti on vaikeuksissa ja keskeyttää, voittaa Lavio lopulta 4-vetoisten luokan liki 3 minuutin ja johtaa nyt sarjaa puhtaalla pelillä. Tuo myhinpäähän oli kyllä makea, että tosi hieno pätkä oli työntää ja ilmeisesti kilpakumppanilla oli ehkä jotain murheita siellä, mutta lähdettiin ajaa kuitenkin ihan kilpaa sitä viimeistä pätkää sitten, kun katsottiin, että Arto on siinä 10 sekunnin päässä, mutta niin, ei mitään. Kyllä se varmaan on riittänyt se, ehkä se suoritus kyllä ilman, että Arto on ollut ongelmiakin. Mä uskon näin, että se onnistui kohtuu hyvin, mutta oli ihan hieno päivä. Ainut oli tosiaan, että urat oli kyllä niin melkoiset 2-vetosten jälkeen, että välillä oli kyllä ihan herran hallussa vehkeet, että pysytäänkö tiellä vai ei. Mutta hyvä näin. Jari Puntanen on maalissa 2. ja avaa näin pistetilinsä. Timo Partanen yhdessä Elise Ojasen kanssa jäävät kakkostilasta vajaat 20 sekuntia ja heillekin kilahtaa vasta kauden ensimmäiset pisteet. Jarmo Honkanen on 4. ja nousee sarjan 2.
Junioreissa lähtiöitä on 30 ja odotettavissa kaikille haastava päivä. Ovathan junnut liikkeellä isoilla lähtönumeroilla, eli siellä on reippaasti yli 100 autoa ehtinyt möyhentää teitä. Eetu Kainulainen aloittaa väkevästi ja vetää kahdelle ensimmäiselle pätkälle pohjat ja johtaa kisaa reilulla 7 sekunnilla. Harmi vaan, että kolmosella kilpailu päättyy teknisiin ongelmiin. Henri Hänninen kärkkyy alkumatkan kakkosena, mutta ottaa Kainulaisen keskeytettyä kärkipaikan haltuunsa. Junnuthan ajavat oman kisansa sisällä kahdessa eri kuutiotilavuusluokassa, eli yli ja enintään 2,2 litraisilla autoilla. Mutta ainakin nyt näyttää siltä, että vähän pienemmälläkin kuutiotilavuudella varustetuilla autoilla mennään ihan kärkivauhtia. Kakkospaikan ottaa haltuunsa täyden pistepotin avauskisasta saalistanut Juuso Jorma. Toyota Starlettia luotsaavalla kuskilla kärkeen on matkaa 19 sekuntia, mutta hyvä vauhti päällä. Riku Koski Bemarilla ajaa kolmospätkälle pohjat ja tipua kolmoseksi ja kiinni palkintopalli paikkaan. Kärki on kuitenkin jo 1,5 minuutin päässä. Mutta ei mikään ihme, sillä kaverin perässä ajaminen ykköspätkällä teki juurikin liki 1,5 minuutin tappion pohja-ajalla. Nelospaikalla on Kalle Hämäläinen, joka sitten jo puolestaan on jäänyt edellä menevästä aika reippaasti. Viidentenä ajaa Ville Lohkoi Volvolla, ja hänen osalleen jää vielä hyvä taisteluasema lopuille kahdelle pätkälle. Kilometrejä on kuitenkin vielä reippaasti edessä. Iiro Litjo Hondallaan aloittaa vähän ailahtelevasti, mutta osoittaa kuitenkin, että vauhtia kyllä on, kunhan vaan kaikki osuu kohdalleen. Alkumatkasta sijoitus 6. Kisan loppuosalla aivan odotetusti rukataan vielä tuloslistaa vähän uuteen uskoon. Avausviikonloppuna kakkoseksi ajanut Jaakko Lahtinen sortuu ulosajoon ja keskeyttää. Maaliin pääsee lopulta 19 kuskia, eli 1/3 jää reitille. Seiskapaikalla alkumatkasta ollut Kim Nordniemillä putoaa 2. viimeisellä pätkällä sijalle 10. Antti-Petteri Makkonen on viimeisellä erikoiskokeella sen verran hyvässä vauhdissa, että pystyy kipuamaan paikalta 12 yhdeksänneksi. Lauri Mäkelä parantelee myöskin asemia loppuosalla ja ottaa kisasta 8. tilan ja kipuaa sarjataulukossa peräti 3. Jarmo Westerinen kuuluu myös loppuosan nousijoihin. Huoltotauolla mies oli 10. ja maalissa 7. ja oman luokkansa 3. Samalla hän nousee sarja 2. 6. kipu on Albert Lindlöf. Hänkin parantaa lopussa sijoitustaan muutamalla pykälällä. Vielä tauolla kakkospaikalla ollut sarjajohtaja Juuso Jorvala on viimeisellä pätkällä vaikeuksissa. Myhin päässä on jos jonkinlaista ohjelmaa ja tappiota yli minuutti. Tasaisessa porukassa tämä tarkoittaa putoamista 5., mutta siitä huolimatta sarjajohto säilyy ja omasta luokasta tulee 3. Ville Lohkoi selvittää loppumatkan karikot ja nousee Jorvalan putoamisen myötä 4. ja oman luokkansa 2. Kalle Hämäläinen on lopulta 3. ja voittaa isomman luokan. Näin aukeaa pistetili ja sarjasijoitus on 6. Hienoa tietä oli ajaa ja mulla on pari vuon tauko tuolta Bemarilla ajamisesta ja sitten viime kisa nyt avauksessa menikin vähän mönkään meillä moottori hajosi johtopaikalta, että varovaista ajualla ajettu ja semmoista varmaa ajua, että pikkutilanteita aina meinaa tulle vielä, että ei ole nyt hirveästi kokemusta taas alla, mutta mainiosti kyllä meni, että kun ykkösiä tuli, että 3 parhaan joukkoon nyt oleteltiin, että päästään, mutta tuo 1. oli kyllä mainio suoritus. Tässä vähän vauhtia Iiro Litjon kyydistä.
Hän painaa viimeiselle pätkälle pohjaan. Oikeeta sieltä. Veto. Hyvä. Avasenta siitä. Ja tuolta vasenta. Mene. Päivän huoltotauon kuutospaikka vaihtuu lopulta kakkostilaan. Ja kun voittaja ei ole ilmoittautunut sarjaan, saa Litjo täydet pisteet. Lähdettiin ihan rauhassa yrittämään ja hakemaan sellaista suoritusta, että päästään myöskin maaliin. Tuo olisi se alkupätkin voinut vähän kovempaakin vielä ajaa. Sitten siinä ennen viimeistä pitkää pätkää myhinpäätä, niin katseltiin vähän, että ei me oikein uskottu, että on vielä ehkä ohi tämä kisa, niin lähdettiin sinne sitten vielä yrittää ihan täysin ja se tuotti tänään tulosta. Henri Hännisen voitto on suhteellisen selkeä. Se tulee lopulta yli 50 sekunnin marginaalilla. Mutta hän siis tosiaan ei aja sarjapisteestä. Yllättävän kova. Alakuli vähän, mutta äsken sitten aika paljon hävittiin tuossa viimeisellä. Kaksi ajettiin kiinni. Ei mennyt ihan suunnitelmin mukaan. No mutta kirkkain pokaali kuitenkin kotiin viemiseksi. Joo, ihan kohtalon. Ei siinä mitään. Sitten mennään kaksivetoisten autojen yleiseen luokkaan, joka noudattelee ehkä parhaiten sitä alkuperäistä F-Cupin ideaa. Pikataipaleet ajetaan pimeänä, eli kuskit eivät ole ennakkoon nuotittaneet reittiä. Tässäkin kategoriassa kisataan yli ja enintään 2,2 litraisilla autoilla. Haastetta on kaikille tarjolla ja sarjan kärjessä reitille lähtee Juha Högström. Ihan samantyylinen kilpailuolosuhde mun mielestä kuin ilomatsis. Täytyy vaan luottaa siihen, että jos tuntuu, että rengas ei pidä, niin ei se pidä sen paremmin muillakaan, koska kyllä meillä rengasasia pitäisi olla kunnossa. Kyllä mä uskon, että hyvillä mielillä vaan ja sitten tuntumalla siitä, että miltä se tuntuu, niin kyllä se aika nopeasti siitä löytyy. Sitten kisa käyntiin. Viime vuoden sarjan pronssimies Juha-Pekka Suuronen avaa pelin pohja-ajalla, mutta menettää seuraavalla pätkällä 1,5 minuuttia ja putoaa kauas kärjen taakse. Vauhti jatkuu kuitenkin kolmoserikoiskokeellakin taas kovana ja Suuroselle jälleen pohjat. Takamatkaa kärkeen on kuitenkin tässä tasaisessa taistelussa ehkä vähän liikaa. Moottoriurheilun monitoimimies Juha Rytkönen verestelee vanhoja rallimuistoja. Onhan plakkarissa takavuosilta myös F-Cupin mestaruus. Ja hänhän on kaveri, joka oli viime kesänä Kouvolassa rallycrossin MM-osakilpailun kakkonen. Hyvin pysyy takavetoisen Corollankin ratti vielä käsissä ja Rytkönen saapuu huoltotauolle kisan kärjessä 8,3 sekunnin turvi. No joo, se ihan ok. Saatiin kiinni yksi auto tuolla ekalla pätkällä ja sitten paloo takajarrut, niin ei ollut etujarrut enää käytössä tuossa näillä loppupätkillä, mutta koitetaan nyt vähän vaihtaa nesteitä ja jos saataisiin sieltä vikaa pihalle, niin saataisiin kunnon jarrut edes auto. Minkälaista on ollut ajaa? Ihan mukavaa, hienoa tietä. Tietysti lunta aika paljon, sitten pöperät pitää tarkasti vaan pysyä siinä urassa, mutta ihan tosi mukava. Ei ole niin kuin mitään. Jonni Ruottunen tuo Volvoa mallikkaasti. Kauden avauksessa Ilomantsissakin oli loistovauhti päällä ja Ruottunen keräsi sieltäkin hyvät pisteet. Nyt kulkee kuitenkin vieläkin paremmin ja kakkoselle jopa pohjat. Näin Jonni ennen kahta viimeistä erikoiskoetta kisan kakkospaikalla. Paljon paremmin kuin Ilomantsissa yksikään pätkä. Että ihan vähän saatiin tuosta tauon aikana löydettiin autosta pieni vika, että miksei se Ilomantsissa mennyt oikein mihinkään, niin oli pyöränkulmat ihan mitä sattuu, niin nyt ne pistettiin kuntoon, se muuttui ihan täysin, että nyt se on niin helppo ajaa, että sen kun ajelee vaan sitä uraa pitkin, mikä on tänäänkin teemana. Niin aika haastavat olosuhteet siellä kuitenkin on. On kyllä joo, että ei sitä urasta varane yhtään poistua, että pari kertaa poistuttiin, niin
tultiin semmosia varmaan 100 metriä niinku auto sammui saman tien kun painoi jarru, niin tultiin pari alamäkeä sillä niinku sammuksissa auto. Et jotenkin sieltä selvittiin aina pois, että päästiin siihen uraan, sai sen käymään taas. Paljon olisi kilometrejä vielä jäljellä, minkälaista taktiikkaa meinasit noudattaa tuohon loppuun? Ihan samanlaista, että jos sieltä joku alkaa menee kovempaa, niin menkööt, että talvelta taas koitetaan saada mahdollisimman hyvät pisteet, niin on kivempi lähteä kesään. Ei mitään ihan yliyrittämistä, että järjen kanssa koitetaan mennä. Teemu Kuusinen osoitti myös avauskisassa, minkälaisesta rattitaiturista on kyse. Toyota Starletti sopii näihin olosuhteisiin mainiosti, ja Kuusinen porhaltaa lounastauolle kolmosena. Vain vajaa 2 sekunnin päässä kakkospaikasta. No, hankalaahan se on kyllä, se liukasta on, mutta on nyt koitettu uraa myöten tulla. Ootko ollut suhtkoht tyytyväinen omaan vauhtiin? No joo, mitä aikoja katoin, niin ollaan suurin piirtein alueella ainakin tässä vaiheessa, mutta koitetaan jatkaa samalla. Hallitseva sarjan mestari ja tähänkin kisaan pistekakkosena startanut Markku Artjoki on parhaana etuvetoista autoa luotsaavana kuskina sijalla 4. Viime vuoden hopeamies ja sarjan pistejohdossa siis tähän kisaan startanut Juha Högström ei oikein saa juonen päästä kiinni ja kaverit menevät vähän karkuun. Korolla kuski kuitenkin vielä pelissä mukana sijalla 5. Marko Häkkinen oli viime kauden sarjassa 5, joten siinä mielessä tiedossa on, että pelimiehestä on kysymys. Nyt 6. paikka ja 6 sekuntia matkaa eteenpäin. Antti Suutarinen oli avauskisassa 4., mutta nyt joutuu Joensuun mies ehkä hiukan taipumaan, ja kisa alkaa 7. paikalla. Mutta täytyy muistaa, että edessä on vielä 1/2 kisakilometrimäärästä, ja viimeisenä odottelee myhimpää. 8. on Tomi Huttunen, 9. Mika Kaapu ja 10. Jake Hurskainen. Kisan loppuosalla sijoitukset hiukan kympin sakissa muuttuvat. Markku Artjoki Civicillään keskeyttää tekniseen vikaan. Jake Hurskainen on maalissa 10., Mika Kaapu 9. ja Juha-Pekka Suuronen nousee 8. Hän häviää lopulta voittajalle vajaat 1.5 minuuttia, eli juuri sen verran, mitä kakkosella hukkui, joten vauhdillisesti ihan kisan nopeinta tasoa. Viimeisellekin pätkälle syntyi pohja-aika. Tomi Huttunen Hondallaan on 7. Marko Häkkinen pitää loppuun saakka 6. tilansa. 2. viimeisellä pätkällä Antti Suutarinen syttyy sen verran, että nousee 5. Ja se tietää sarjan 4. paikkaa, kun odotellaan kesää ja Mäntsälän kisaa. Sarjajohtaja Juha Högström on aavistuksen pettynyt mies. 4. paikka, mutta vähän lohtua toki tuo oman luokan 3. korkeimmat pisteet. Ne onneksi riittävät pitämään Högströmin pisteen turvin sarjakärjessä. No päivähän oli ihan mielenkiintoinen ja mukava, mutta kyyti ei tänään riittänyt, että ajomiehet ajoi kovempaa ja mahtava viimeinen pätkä toi myhimpää. Ja harmittaa, kun ei kyyti riittänyt, vaikka vähän yritettiin tulla. Kuitenkin hyvä tilanne talven jäljiltä kesän ajatellen. No ilman muuta joo, että mennään sinne meidän nurkille, niin sitten tietysti kuuluu jo pärjätä, että jos ei pärjää, niin täytyy katsoa vaan peiliin. Minkälainen oli talvitaus? No ihan kiva, että tietysti tämmönen pakkasluvi talvi, niin vähän se ei ole ihan niin mukavaa toi rallina jo tuossa pöperössä, mutta kaikkia kelejä täytyy yrittää vaan ajaa. Että on hyviä kisoja ollut, että ihan kivat tiet. Jonni Ruottunen ajaa hienon päivän, vaikka joutuukin taipumaan lopussa 1 sijan. Maalissa kuitenkin 3. ja ison luokan voitto. Joten Jonni on nyt sarjan 3. Minkälaista tuommoista polvoa on viedä tuolla ränneissä? No kyllähän se välillä kimpoilee kuin pingispallosia pienemmällä tiellä, mutta isolla on kyllä hieno ajaa. Toi viimeinen oli tosi hieno tie, se iso tie, ison tien osuus. Teemu Kuusiselta jälleen varsin mallikas päivä. 4:lle jopa pohja-aika ja 6. kerää täältä korkeimman pistesaaliin, sillä kisan voittaja ei ole ilmoittautunut sarjaan mukaan, eikä näin ollen syö muilta pinnoja. No se oli ihan hyvä reissu tänään kyllä. Ihan se ei tuohon luokan voittoon riittänyt, mutta tyydyttää varmaan noin pisteiden kannalta tämä tilanne. No joo, sarjan kannalta ihan hyvä reissu. Minkälaisiin fiiliksi odottelet kesäkelejä? No mielenkiintoinenhan saa lähteä katsoa, mitä kesää tuo tullessa. Juha Rytkönen on viime vuosina tottunut voittamaan.
Hänellähän on parit rallycrossin Suomen mestaruudet plakkarissa ja nytkin kirkkain pokaali Rytköselle. Voittomarginaaliksi jää lopulta aika turvallinen 13,2 sekuntia. Se on oikein mukavaa hommaa. Yhtään pohja-aikaa ei taittu saada, mutta niin, ei se haittaa. Oli kyllä mukava päivä ja hienot tiet ja oli siistiä. No on se voittaminen aina kivaa. No on se aina kivaa, joo. Ja tietysti tiellä pysyminen ja näin, että kalustokin suurin piirtein toimii, niin se on ihan mukavaa sille. Mitä se rallin kuuluu ollakin. Seniorit ajavat omaa sarjansa ja joukossa on iso tukku takavuosilta tuttuja nimiä niin kuskin kuin kartturinkin penkillä. Ja edelleenkin vanhat konkarit vetävät kovaa. Kiistaton kunkku on viime vuosina ollut F-Cupista 8 mestaruutta saalistanut Kari Kytölä, joka kuitenkin joutui keskeyttämään avauskisan. Nyt menee paljon paremmin ja 3 pätkän jälkeen kestomestari on kärjessä ja aika hyvälläkin marginaalilla. Avauskilpailun voittaja, kartturina aikanaan mainetta niittänyt Pohjanmaan Lasse Hirvijärvi aloittaa nelosena, mutta sen jälkeen alkavat vaikeudet ja Hirvijärvi keskeyttää. 3 ajetun erikoiskokeen jälkeen kakkospaikalle on kiivennyt Pauli Junttila, joka hakee uransa ensimmäistä voittoa tästä sarjasta. Junttilan alku on varsin väkevä ja 3:lta heltiää jo pohja-aikakin. Kai Hukkanen vetää hyvän ja tasaisen alun ja ottaa 3. paikan, eikä matkaa eteenpäin ole paljon. Esa Kohtamäki Citycallan saa heti 1. pätkällä väistellä pariakin ulosajanutta kuskia, mutta pystyy silti vääntämään varsin mallikkaan ajan ja on 3:nneksi nopein. Seuraavalla sitten taistelutahto on viritelty äärimmilleen ja Kohtamäki pamauttaa pohjan. Huoltotaululla sijoitus 4. ja 3. paikkaan vain 0,7 sekuntia. Seppo Korhonen availee kisan sieltä 5. ja siinä on oikeastaan aika hyvät kapinat joka akselilla menossa. Jarmo Mustonen on 6. ja Pasi Laaksomaa Honda Civicillä on siellä 7. 8. ajavalla Kai Mäkelälläkin tuntuisi olevan vauhtia, joka kehittyy koko ajan kisan edetessä. Loppuosalla tuloslista sitten jälleen vähän muuttuu, eikä toisaalta mikään ihme. Jo ennakkoon tiedettiin, että viimeinen 26-kilometrinen myhinpää on aika ratkaisevassa roolissa. 4. paikalla ja hyvässä vauhdissa ollut Esa Kohtamäki on heti tauon jälkeen vaikeuksissa. Sitikka haukkaa sen verran lunta, että jäähdyttäjä saa kipeää ja parivaljakko ei voi kuin ihmetellä tilannetta konepellin alla. Kisa on käsitelty. Loppujen lopuksi 10. maalin ajaa Aimo Jaakkola. Jarmo Mustonen putoaa 6. paikalta 9., mutta on sarjassa nyt 3. Lauri Suokas on maalissa 8. Heikki Hosionaho tekee lopussa kovan nousun ja poimii muutaman päänahan ja on 7. 6. ajanut Arne Göös on kuitenkin vieläkin kovempi nousija. Hän kipuaa sieltä 11 peräti 6. ja isomman luokan 3. Pasi Laaksomaa pääsee lopussa myös nousemaan 2 pykälää ja on 5. ja luokkansa 3. Se tietää sitä, että Laaksomaa nousee sarjapisteissä peräti 2. Kai Mäkelä intoutuu lopussa huimaan kyytiin ja nousee 4. sijaan. Siitä onkin iso apu sarjataulukossa, sillä näillä pisteillä Mäkelä siirtyy odottelemaan kesäkautta sarjan kärjessä. Viimeisen palkintopallipaikan vie 3. koko kisassa ja luokkansa voittoon ajanut Seppo Korhonen. Ne olivat hänelle kauden ensimmäiset pisteet. No joo, kyllähän se pojat ajeli kovasti kyllä, että kyllähän sitten piti puristella siinä, mutta kyllähän tuo tuli sieltä.
minkälainen päivä noin muuten oli sitten kilpailullisesti sun kannalta? No joo, ei tuossa mitään semmoisia tekniikkaongelmia ollut. Ne oli nyt selätetty, että hyvin lauluvehkeet. Voitto ratkeaa lopulta viimeisellä pätkällä. Sinne Kari Kytölä starttaa tukevassa 26 sekunnin johtoasemassa. Mutta sitten alkavat tekniikkaongelmat ja Kytölä häviää pohjille 53 sekuntia ja joutuu taipumaan kakkoseksi. Epäonni oli viimeisellä pätkällä, kun täydestä varjosta kone sammui ja varmaan puoli minuuttia siinä. Kartturi sanoi, että käännä tuohon sivuun ja minä käänsin, mutta se lähti siitä sitten heräs uudestaan. Joku käyntihäiriö ja niitä on ollut aikaisemminkin, ettei tiedä mistä johtuu. Minkälainen noin muuten sitten oli reitillisesti ja kilpailullisesti päivä? No reitti tietysti jokut osuudet olisi voinut aurata, mutta koska olen tykännyt siellä sportissa ajaa, mutta viimeinen pätkä oli kyllä hieno. Se niin kuin sillä lailla pelasti päivän, mutta käyntihäiriö taas pilasi. Pauli Junttila lähtee viimeiselle pätkälle takaajajana ja tekee niin hyvän suorituksen kuin vain mahdollista. Pohja-aika siivittää hänet koko kisan ja luokan voittoon. Koska kyseessä oli kuitenkin kauden ensimmäiset pisteet, on sijoitus sarjassa vasta 7. No joo, vähän vaihtelevaa oli, mutta ei aina mennyt onnistumaan, mutta viimeiseen saatiin vähän kyytiä. Ja ihan mukavasti meni jo. Niin, minkälainen oli kisana Honkasalmi? Aika mukavaa haastavaa oli tämä alkupätkä, niin kuin kolme ensimmäistä. Oli aika teknistä oli ja mukavaa, mutta viimeinen oli kyllä, se oli kyllä hieno pätkä. No varmaan maistuu toi kirkkaan pukka. Kyllä. Kyllä maistuu jo. Onhan tätä vähän aikaa jo ajettukin. Nyt se sitten sattui jo. Mennään sitten lopuksi kaksivetoisten nuottiluokkaan. Tässäkin kategoriassa kilpaillaan vielä kahdessa eri kuutiotilavuusluokassa, eli yli ja alle 2,2 litraisilla autoilla. Pisteitä kertyy niin kokonaiskilpailun tuloksen kuin oman luokan tuloksen perusteella. Ja näin käytännössä täälläkin voi hyvistä sarjasijoista ajaa vaikka ei alla pauhaakaan 400 hevosvoimainen Bemari. Heti ensimmäinen erikoiskoe kertoo, että helppoa ei ole. Yöllä satanut lumi ja päiväksikin luvattu lumisade tekevät reitistä haastavaa. Aura-auto on vain paikotellen käynyt pätkillä, joten aika pöperöiset ovat olosuhteet. Ei ole aura. Vasen täys 150 alas. Oikein eri plus. Kärkikaksikko lähtee heti kuitenkin omille sekuntiluvuilleen, mutta heidän kesken on kovat väännöt käynnissä. Joonas Lindroos ajaa ykkösen pohjalta, mutta vain sekunnin turvin, joten tämä lupailee hyvää loppupäivää. Vase eri yli, 3-2 ja oikein nopea risteys ahdas. Olisiko mä oikein nopea risteys ahdas? Ja oikein täys 120 maaliin. Ville Hanhisuonto pamauttaa sitten puolestaan kakkoselle pohjaajan ja siirtyy kilpailun kärkeen. Mutta vain 0,3 sekunnin marginaali. Tämä kaksikko siis myös pistetaulukossa sijoilla 1 ja 2. Kisan kolmannella erikoiskokeella on sitten Joonas Lindroosin vuoro kirjata nopein aika, ja hän ottaa kärkipaikan takaisin. Mutta vain reilulla sekunnilla. Joten kahdelle viimeiselle erikoiskokeelle jää äärettömän mielenkiintoinen tilanne. Tiukkaa näkyy olevan, mutta niinhän se pitää kilpaa jollekin. Ihan hyvä. Kuinkas hankala on ollut numerolla 1 olla liikkeellä? No on ollut ja on ollut varmaan Villellä numero 2 ja siinä kärkipään kaikki autot, että kun ei pätkiä aurattu sieltä täältä jotain pieniä osuuksia, niin siirtymät on kyllä aurattu, mutta ei ne tuonne pätkille ole ne terät osunut maahan. Että se on vähän hankaloittanut kyllä, että ei ole mukavaa nyt oikein ollut. Sä oot vähän nojaillut. No joo, syykkösillä se varmaan lähti sinne, jos mun tiukka vasuri oli, niin vähän otti kiinni, mutta eihän tuo mitään haittaa. No mutta hieno loppukisa tulossa.
No joo, kyllä se varmaan myhimpähän ratkaisut jää sitten, mä luulen, mutta kyllä tuo nelonenkin ihan vaativa pätkä on, risteyksiä tosi paljon, että että kyllä tässä on vielä puolet kilsoja jäljellä, mutta katsotaan, miten käy. Ville Hanhisuonto ei suinkaan siis ole luovuttanut, ja taistelutahto on tapissa. Molemmat ovat äärettömän taitavia kuskeja, mutta näissä olosuhteissa voi sattua mitä tahansa. Joo, on ollut aika tasaista, yllättävänkin tasaista siihen nähden, kuin haastavat on olosuhteet, että tilanteita meinaa olla välillä. Mitä sä oot suunnitellut tuohon loppulenkille tuon Joonaksen päämenoksi? Pikkusen pitäisi lisätä kyytiä ja samalla pitäisi vähän tarkentaa kyllä ajoa, että on pari risteystä tultu vähän pitkäksi ja kakkosella käytiin jo vähän penkasakin, että vähän toki pitäisi rauhoittaa myös. Niin siellä on ilmeisen helppo tehdä virheitä tänään. Kyllä on, että siellä on sitä irtolunta sen verran paljon kyllä. Jaakko Ollikkala saalisti avauskisasta kolmanneksi korkeimmat pisteet ja siinä tahdissa alkaa hänenkin kisansa. Kolmen erikoiskokeen jälkeen takamatka on yli 20 sekuntia ja se paikka alkaa tuntua jo suhteellisen turvalliselta. Tosi haastava. Haastava aloitus, mutta niinhän se on kaikilla. Mukavasti. Niin, siellä taitaa olla aika pöperöiset olosuhteet näillä pienillä numeroilla. On joo. Aina ei ole aivan varmuutta, kuka sitä edes ohjaa, mutta tiellä ollaan toistaiseksi pysytty. Vähänhän siinä olisi matkaa tuohon kärkikaksikkoon, mutta onko se vielä kiinni ajettavissa? Joo, ei. Pitää jatkaa tuollaista omaa ajoa ja katsotaan sitten, mikä on se joutus. Että ei pysty ainakaan vauhtia nostaa, muuten saattaa hanki kutsua. Janne Korhonen yhdessä kartturinsa Jukka Jämseenin kanssa kurittavat pienemmän luokan Opel Astraa todella näyttävästi. Olosuhteet sopivat hyvin etuvetoautolle ja Korhonen on heti Bemari-kolmikon jälkeen nelospaikalla ja oman luokkansa kärjessä. No, puhtaasta on koitettu tulla, että olosuhde on erittäin haastava, että viime viikon Ähtärin reissu toi kyllä tosi paljon hyvää meille tänne, että ollaan saatu mentyä kyllä asioissa eteenpäin Ilomantsin jälkeen. Vauhdillisesti kuitenkin, kun aikoja katsoo, niin ihan hyvältä se näyttää. No joo, kyllä se on ihan puhtaasti tullut, mutta mitä riskejä ei ole otettu, että katsotaan mitä iltapäivällä keksitään. Mitenkään selvä ei Korhosen tilanne kuitenkaan ole, sillä takaa Honda Civicillä reuhaa Jarkko Savolainen, joka hiillostaa vain vajaan 5 sekunnin päässä, ollen luokkansa kakkonen ja koko porukan 5. Marko Haapsaari on 3 ajetun erikoiskokeen jälkeen 6. ja vain vajaan sekunnin päässä edellä menevästä, joten loppulenkille jää vielä monta sijaa ratkaisun alle. Haapsaarihan keräsi kauden avauksesta 7. korkeimmat sarjapisteet. Vesa Hirvonen Bemarillaan aloittelee varsin mukavasti ja on parin ensimmäisen pätkän jälkeen 4. mutta joutuu sitten huoltotaululle tultaessa hiukan taipumaan ja putoaa 7. Markus Hellström Volvollaan kahmi Ilomantsista 5. eniten pisteitä. Nyt kisa alkaa sieltä 8. Juha Paavilainen tuo Bemariaan 9 paikalla, perässään Jarkko Oja. Seuraavilla sijoilla ovat sitten pienemmän luokan autoja tykittävät Jussi Saarinen ja avauskisasta 6. korkeimmat pisteet kerännyt Max Karhamo. Ilomantsissa varsin hyvää vauhtia esittänyt Kalle Asikainen on epäonninen jo heti alkajaisiksi ja Ford Escort hyytyy ennen kuin kisa ehtii oikeastaan alkaa. Lopuksi siis vielä 2 kovaa erikoiskoetta ja 10 kärjen kieppeillä tuleekin vielä pieniä muutoksia. Jussi Saarinen keskeyttää sieltä 11 teknisiin ongelmiin. Sen paikan valtaa Anssi Valkonen, joka epäonnistui kisan toisella erikoiskokeella ja hävisi liiki 2 minuuttia. Muutenhan Valkonen painelee Bemarillaan aivan kärkivauhdissa ja ajaa loistavia pätkäaikoja. Vauhdillisesti Valkonen on aivan palkintopalli tavan. Juha Paavilainen mahtuu viimeisenä miehenä 10 sakkiin. Max Karhapää ajaa jälleen hyvän kisan
ja on pienemmän luokan kolmonen ja koko porukan yhdeksäs. Pistelaskusysteemistä johtuen Karhapää on kerännyt koko sarjassa viitostilaan oikeuttavan määrän pinnaa. Marko Haapsaari lähtee loppulenkille taistelutahtoa uhkuen ja mielessä kuutostilan parantaminen. Mutta heti nelosella tulee kirjaimellisesti lunta silmille ja lopulta Haapsaari ja kartturi Janne Pasenius ovat sijalla kahdeksan ja pistetaulukon kuutosena. Markus Hellström ja Tapsa Järvi tekaisivat viimeiselle Myhimpään pätkälle varsin hyvän ajan, ja se nostaa heidät sijalle seitsemän ja pistetaulukon neloseksi. Ajo on näyttävän näköistä, ja kuten huomaatte, vaikka Volvo ehkä korimalliltaan onkin jo vähän iäkäs, on tekniikka huippuluokka. Eivät taineet Ruotsissa aikanaan asennella näihin suorakytkentävaihteista. Jarkko Savolainen ajaa varsin mallikkaan päivän, ja lopulta pikkuluokan kakkonen ja koko porukan kuudes, eikä luokkavoittokaan jää kuin 4 sekunnin päähän. Janne Korhonen vetää viimeisetkin pätkät mallikkaasti ja ottaa piskuisesta Opelista kaikki irti. Pikkuluokan voitto ja koko kisan viitospaikka. Se on varsin kova suoritus, mutta tarkalle se menee. Nimittäin maalikaaren alle ei auto enää tule omin voimin. Se meni aika tarkalle. En tiedä, mitä kävi autoloppus käymästä tuossa varmaan kilometri ennen kuin oltiin tässä näin. En tiedä, loppuko bensa vai mitä kävi, mutta ihan uskomatonta. No mutta loppu hyvin, kaikki hyvin ja korkein pokaali kädessä. No joo, joo, kyllä täytyy tyytyväinen olla päivää. Että aika sanoin kuvailematon. Vesa Hirvonen tekee rajun hyökkäyksen kahdella viimeisellä erikoiskokeella ja pusertaa sieltä seitsemän peräti neloseksi. Kahdelle viimeiselle pätkälle kolmanneksi ja neljänneksi nopeimmat ajat. Jaakko Ollikkala tempasee vielä nelosella loistoajan, mutta eipä sekään auta muuhun kuin pitämään uhkaajat takana. Eteenpäin jää maalissa lopulta matkaa liki 50 sekuntia. Ollikkala siis toistamiseen tällä kaudella kolmas ja sarjapisteissä sijoitus on sama. Joo, kyllä mä oon tyytyväinen tulokseen. Joonakselle ja Villelle ei kyllä tänään maharittu mitään. Ne meni omia menoja. Minkälainen kokonaisuutena oli talvikauden toinen kisa? Se oli haastava ja mukava. Sanotaanko, että oli kyllä talviset olosuhteet tänään. Nelospätkän jälkeen näyttää jo, että Ville Hanhisuonto joutuu tyytymään kakkospaikkaan. Mutta vielä on edessä 26 kilometriä haastavaa, mutta hienoa Myhimpäätä. Hanhisuonto pistää kaikki peliin ja painaa yli 11 sekunnin pohjaa. Mutta ihan ei sekään riitä. Ja Ville lopulta kakkoseksi. Ja sama on siis sarjasijoitusta. Nelosella lähdettiin kirittää huollon jälkeen ja ajettiin risteys pitkäksi autosammu ja siitä peruteltiin vähän. Ja vitosella uusi atakki päälle ja kilometri ennen maalia niin vesillet kun räjähti. Ja tuli, ei onneksi kaikki nesteet tullut kartanolle. Saatiin, päästiin maaliin ja maalin jälkeen teipattiin letkuja juomaveet syyläriin ja päästiin tänne, että onneksi näin. Siinä mielessä sitten tämän päivän kakkostila on varsin ansaittu. No joo, loppujen lopuksi kyllä. Mikäs muuten jäi maku sitten alkaneesta kaudesta, kun talven kisat on ajettu? No ihan hyvä, joo. Toki aina toinen sija on ensimmäinen hävitty sija, mutta ihan mukavat pisteet kesää ajatellen ja kesällä sitten reenataan lisää nuottia ja lisätään vauhtia. Oikein täys notkossa lopussa yli. Ja nyt kun jatkuu oikein täys vasen täys yli. Hyppy keskeltä oikein täys miinus yli 5, vasen täys miinus. Joonas Lindroos on jälleen kisan kunkku ja ottaa kauden toisen voiton. Mutta loppujen lopuksi tarkalle se menee. Sillä marginaalia jämsäläisen hyväksi jää ainoastaan vajaat 3 sekuntia. Eli kuten ennakkoonkin mies veikkasi, niin voitto ei tänään hellinyt helpolla. No ei tullut, mutta kyllä mä sen tiesinkin jo ennen rallia, että tulee varmaan tiukka päivä. Tiukka päivä tästä, että joo, meinas tuossa viimeisellä vähän käydä vanhaa aikaista. Ehkä rupesin vähän ajelee liian varman päälle, mutta kyllä se piisaa, mutta ja onneksi piisas on se, mutta lähelle se meni.
No, minkälainen kokonaisuutena oli päivä? Ihan hyvä, että ei mitään. Ei ole mitään suurempia virheitä tullut ja tuolla kelissä olisi voinut tapahtua mitä vaan, niin ihan on tyytyväinen ajoa kyllä. Kaksi kisaa, kaksi voittoa. Selkeä sarjanjohto, niin eikä siitä ole tyytyväinen. Ei voi, jatketaan sitten toukokuussa, niin katsotaan miten sitten kesällä käy. F-Cupin osalta talvikausi on siis saatu paketoitua ja seuraavan kerran ajetaan pisteistä toukokuussa Mäntsälässä. Näiden kuvien myötä kiitoksia seurasta.